Nibakos valmentaja Tommi Penttilä, 9-5 voitto tänään täällä Kokkolassa. Lämmittääkö sydäntä vai paleleeko varpaita? Varmaan palelee vähän päätäkin, mutta 2 pistettä enempää ei voi saada, mutta se on melkein se, mihin on tyytyväinen tänään. Niin ei ihan tulostaulu kerro ehkä sitä peliä. Ei ollut ihan sellaista vauhdikasta ja menevää Nibakosta, mitä ollaan ehkä joskus täällä nähtykin. No ei, ehkä nähtiin sitä semmoinen toisessa erässä ehkä melkein 15 minuuttia nähtiin sitä ja loppuaika oli sitten jotain muuta. Niin mitä siihen toisen erään? Se oli kyllä ihan hyvä ja vauhdikasta peliä. Nostitte vähän karvausta ja tehotte sitä ja oli enempi vauhtia. Oliko juuri tämä taktiikka siihen toiseen erään, kun lähdettiin ja hieman herätystä? No se oli sitä, mitä olisi pitänyt koko ottelu tehdä. Että jotenkin se toteutus ei tänään vaan ollut sitä, mitä piti. Ja välillä tuntui, että tuolla penkillä puhuu ihan itsekseen, että ei varmasti pojat yritti toteuttaa, mutta se ei tänään vaan onnistunut. Mikä siinä oli PT? Ehkä pelityyli oli hieman vaikea myös pelata. Aika alhaalla olivat ja roikkuivat, niin tekikö se sitten siitä vaikeaa vielä Nibakokselle lisänä siihen, että pystyisi toteuttamaan sitä omaa peliä? Joo, kyllä se varmasti tekee ja PT oli meille paha. Avauskierroksella nappasi meiltä pisteet silloin Vaasassa ja kyllä tiesin ihan tasan tarkkaan, että ei helppo peli tule tänään. Tosi hyvä veskari kaverilla ja pojat uhrautuu kyllä vetojen eteen hyvin. Onneksi tänään saatiin nuo tarvittavat maalit ja Jumppasen Tonille tietysti maalissa iso kiitos, että kun lopussa alettiin sitten tätä kuuluisaa Hawaii-palloa pelaamaan, niin otti sitten tarvittavat kopit, vaikka välillä oli aika yksin siellä maalin. Niin siinä otit vielä aika lisän ennen ottelun loppua. Oliko siinä hieman semmoinen hätäinen olo valmentajalla, kun vastustaja alkoi tekemään vielä maaleja, vaikka oli jo ihan kunnon ote teillä pelistä? No ei ehkä ollut semmoinen hätä, mutta kyllä niin kuin aina kiva peli lopettaa sillä tyylikkäästi. Ja jokaiselle jää sitä parempi mieli ja itseluottamus taas vähän kasvaa, että jos se niin kuin pelin loppu on aivan surkea, niin kyllä se tahtoo vähän niin kuin jäädä päälle, että se pitää toi homma katkaista kyllä tiistain reeneissä, että katsotaan mitä sinne Tonin kanssa pojille keksitään. Että. Mutta tämähän oli tärkeä ottelu ja tärkeät pisteet tulikin, että jos sinne 4 parhaan joukkoon ja ylempään jatkosarjaan ollaan menossa, niin tiedosti varmaan joukkue senkin, että tässä taistellaan ihan tärkeistä pisteistä. No varmasti joo ja tässä kaikki loput pelit on tosi tärkeitä, että meillä kuitenkin on pikkusen kasvanut liian isoksi kaula sinne kärkeen, mutta Lampi ja Nurmo siinä hengittelee niskassa vielä, että tänään PT saatiin ehkä tiputettua pois siitä ylemmästä mahdollisesti jo, että kyllä me joka pelistä yritetään se 2 pistettä saada ja päästään sitten hyvistä asemista ylempään. Ja olihan Nibakos tänään selvästi parempi joukkue ja voittikin, niin mikä oli tänään sitten se Nibakoksen ratkaisun hetki ja ratkaisun paikka, mikä ratkaisi? No, kyllä mä lähden siitä kuitenkin, että me ollaan joukkueena, varmasti ollaan askel pari edellä ja kyllä se loppujen lopuksi ehkä ratkaisi, että meidän materiaali on ehkä vähän laadukkaampi. Ja hyviä onnistujia, paljon eri maalintekijöitä ja monet pääsi pistetiliä kasvattamaan joukkueesta, se on iloinen asia. No joo, On tosi hyvä, että jotkut uskalli tänään maalin tekemisen kanssa ja kyllä se ehkä näkyy tuolla lopussa, että se semmoinen joukkueen pisteiden niin kuin katsominen jäi välillä ehkä niiden omien pisteiden varjoon. Se on semmoinen, mistä mä en tykkää ollenkaan ja osittain unohtui jo mitä kysyttiin, mutta koitetaan puhua jotakin muuta. No tästä on hyvä jatkaa varmasti taas voitto mukanaan ja kohti uusia seikkailuita sinne ylempään jatkosarjaan. Joo, ei muuta kuin katse seuraavaan peliin. Ja tosiaan tuosta edellisestä kysymyksestä tuli mieleen vielä, että Huopanen Jaakko oli tänään aika liekeä tuon maalin teon kanssa. Tuntuu, että joka kerta menee ja Jaskalle tietysti siitä kanssa iso plussa sitten omiin papereihin. Ja tänään halusi näyttää. Viimeiset pelit hoidetaan tässä runkosarjassa hienosti ja ylemmässä sitten lähdetään taistelemaan siitä, että ollaan niin siinä joukossa, mikä lähtee sitten karsimaan divaripaikasta. Kiitos Tommi Penttilä ja onnea jatkoon. Kiitos.